Hollyland. Hollyland, Hollyland. Tule kanssa me Hollyland vaan, täällä hauskaa on. Tule kanssa me Hollyland vaan, täällä et oo onneton. Hereillä. Voi ei, katsokaa. Mitä ihme? No mitä nyt taas? Ei kai Hanna jo pyytää meitä tuon kyytiin, eihän? Toivottavasti ei, niin kuin viime vuonna. Mikä tässä nyt on vikana? Kiukku? Mitä? Ai! Tässä ollaan. Mitä halusit näyttää? Etkö näe mitään uutta täällä, hä? Uusi vasara? Ei se vaan tuo sateenkaarikaruselli. Tei se juhlamme varten. Ja te saatte pian kokeilla sitä. Ai jaa. No, kuka haluaa olla ensimmäinen? No tuota. Muistatko viime vuoden juhlan? Muistatko? Sen vuoristorata onnettomuuden. Hyvä on. En voi pakottaa ketään kyytiin, jos ette tahdo. Kuulkaas, en edes muista, koska olin viimeksi karusellissa. Sehän oli viime keskiviikkona. Mitä? Voisin kyllä ottaa pari kierrosta. Tai me kaikki, eikö niin? Eikö niin? Joo, tietysti. Kuulostaa hyvältä. No niin, kaverit, pitäkää tiukasti kiinni! Koska nyt mennään!
Tämä on kyllä aika hidas. Jos se olisi yhtään hitaampi, menisimme taaksepäin. En tajunnut. No, säädetään vähän vaihteita. Kokeillaan. Se oli kivaa, mutta tämä laite kaipaisi ehkä korkeusrajoitinta. Onko tämä mielestäsi hauskaa? Mitä? Joo. Eikä sinusta muka. Mutta minä tikahdun. Hyvä on. Naurakaa niin paljon kuin haluatte. Voi ei. Voi sentään. No, tuo näytti hauskalta. Tuo on vain niin epä... Älä nyt kiukku, rauhoitu. Kukaan ei loukkaantunut ja sehän tässä on tärkeintä. Rauhoitu, rauhoitu. Karusellini on romuna ja hauskan alle vain vitsailee. Yritin vain piristää sinua. No eipä onnistunut, on hyvä nauraa välillä. Mutta on myös tärkeää ottaa toisten tunteet huomioon. Jos et tiedä sitä, et ehkä sovi enää meidän joukkoomme. Mutta... Onko ihan pakko? Joo! Hauskan alle ei tarkoittanut pahaa. Teillä molemmilla on parempi mieli, jos pyydät anteeksi. En ole kovin hyvä sanomaan anteeksi. Voisiko joku muu? Hei! Ei ole kotona, mennä pois! Koputa kovemmin. Kas näin? Mene nyt, kiukku. Pyydä hauskan allelta anteeksi. Hauskan alle! Tuli sanomaan, että... Anteeksi. Okay.
asia neutralisoitu. Kiukku? Tuo tekee varmaan aika hyvää ihollesi. Voi sinua, Kiukku. Oletko kunnossa? Joku sammutti valot! Hei, täällä on lappu. Hauskan alle on karannut. Hän sanoo katuvansa, että kiusasi Kiukkua ja hän lähtee täältä. Voi. Jonnekin, missä voin käyttää huumorintajuani hyväksi, enkä pahaksi. Voi voi. En sanonut häntä pahaksi. Voi hauskan alle parka, jossain kaukana ihan yksin. Pahat rosvot voivat napata hänet, tai jotkut villieläimet, tai vaikka lentävät apinat. Kukaan ei tee enää lentoapinoita. Emme voi pitää juhlia ilman hauskan allea. Se olisi tylsää. Siksi lähdemmekin matkaan. Etsimme hauskan allen ja tuomme hänet takaisin kotiin tänne Halilaan. No, se on menoa. Oletteko valmiit? Eikö Onninallen pitäisi lähteä mukaan niin kuin tuomaan onnea? Onninallen pitää jäädä tänne toisten allejen kanssa valmistelemaan Halilan suurta jokavuotista halijuhlaa. En tiedä, voimmeko järjestää juhlia ilman hauskan allea. Aivan niin, siksi me etsimme hänet. Mennään! Näkemiin! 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 On jo ikävää! Onnea matkaan! Muistakaa päiväunet! Joka päivä! Pähkinä voi banaanileipiä? Maistuuko? Maistuuko? Hyvä on. Syön siis kaiken. Tämä on hyvää. Ja kivaa. Retkellä kaikki maistuu paremmalta. Mahtoivatko edes huomata, että lähdin? Hauskan alle! Hauskan alle! Hauskan alle! Hauskan alle! Hauskan alle! Tule esiin, missä oletkaan! Kohta on pimeää. Meidän täytyy pystyttää leiri ja jäädä yöksi. No stop! Leiri! Ei kukaan puhunut mistään leiristä. Älä nyt! Sehän on kivaa. Kivaa? Kivanpidon takiahan me tänne jouduttiinkin. Ei kukaan huomaa, että mennyt on. Ei kukaan tiedä, olin onneton. Hihi, haha, tiikahtukoon. Haluan vain muita naurattaa. Kakkunaamaan, pansku korvaan, vedä kanihatusta tai jo katoamaan. Nenäpunainen, pilailu kukkanen, saan ne nauramaan, maa sun kutiamaan. Pane meikkiä, kun ankka kävelee, apinan lailla puusta puuhun hypelee. Rapsuttele vähän, hyppä hattuusi. Seiso päälläsi, niin kuin akrobatti. Tahdon saada kaikki toiset nauramaan. Tahdon saada kaikki hohottelemaan. Kohta naurattaa ihan tosissaan. Kun kasvun, hassun, heitän leijailemaan. Hihi, haha, tikatukoon. Haluan vain muita naurattaa. Pane ämpäri päähän, iso paita päällesi. Tanssi hula hula kaisla hamessasi. Laula ja tanssi pitkin areenaa. Hyppää niin, että housut putoaa. Maitoa juo, töräytän nenästä. Koirallesi syötä vanha silliä. Muita kutita jalkapohjista.
Matki Akua puhelimessa. Tahdon saada kaikki toiset nauramaan. Tahdon saada kaikki hohottelemaan. Kohta naurettaa ihan tosissaan. Kun kaskun hassun heille jäi lemaan. Hihi, haha, tikatukoon. Haluan vain muita naurettaa. Tahdon saada kaikki toiset nauramaan. Tahdon saada kaikki hohottelemaan. Kohta naurettaa ihan tosissaan. Haluan vain muita naurattaa. Älä nyt kiukku. Se oli vain hauskanpitoa. Karuselli. Karuselli! Niin. Ai. Niinpä. Karkasin. Hei, tuo kuulostaa sirkukselta. Herätys, koko porukka! Onko kaunis aamu, aurinko paistaa ja meidän pitää lähettää ystävämme. Taidat olla aamu, Virkku! Sisäpuolella, kiitos. Onko täällä jotain liikkuu?
menossa? En ole varma. Missä olen? Tämä on Hassula. Minä olen Kika. Kuka sinä olet? Hauskanalle. Olen Halinalle. Tuli seis miehet. Kädet ylös ja askel tähän suuntaan. Mitäs täällä tapahtuu? Herra Rottala, pidätimme tämän rikollisen. Ei hän ole rikollinen. Hän on Halinalle. En ole rikkonut lakia. Ihan tosi. Entä Hassulan järjestyssäännön pykälä 5? Putoaminen taivaalta luvattomalla hymyklovnilla. Jatkanko vielä? Oho, hetkinen. Sanoitko, että hän tuli taivaalta? Oho, katsokaa. Kuninkaallinen syntymämerkki. On voi. Niinkö? Kyllä on. Etkö tiedä, kuka hän on? Valtaistuimen kadonnut perijä. Onko? Olenko? Kyllä olet. Hän on kuningas! Hassulan uusi kuningas! Älkää! En ole kuningas. Olen Halinalle. Sepä mukavaa. Eläköön kuningas hauskaa! Viimeinkin. Kuukausien jälkeen. Filo! Cleo! Fidel! Niin teidän vilpiltenne! Muistatteko, kun aikoinaan vein sen hymyklovni kärryn sinne metsään? Ilman muuta me muistamme. Tietty! Ja muistatteko, kun ennustin, että joku löytää hymyklovnikärryn ja se tuo hänet tänne ja minä uskottelen kaikille, että hän on uusi kuningas? Me muistetaan! Ai jursiasta olenin! Jop! No, se päivä on tullut! Hienoa! Ai mikä päivä? Tämä päivä, pönttö! Joo, tiesin sen. Kun Hauskanalle on kruunattu, minä voin toteuttaa mestarisuunnitelman. Te olette suuri! Me ollaan arvottomia! Niin joo, en tainnut olla paikalla, kun herra Rottala kertoi suunnitelmansa. Pitäkää korvat auki. Kukaan ei saa aavistaa mitään. Ei meillä ole korvia. Tiedät, mitä tarkoitan. Tiedänkö? Tai siis, tiedän. Kun tämä on ohi, hankin uuden miehistön, vaikka papukaijoja. Ei, ei, odottakaa! Mitä tuo on? Näyttää siltä, että jossakin olisi juhlat. Mutta meillä on paljon isommat juhlat, jahka löydämme Hauskanallen. Miten me muka löydämme hänet? Hän on niin pieni ja maailma on niin iso. Jos vain välitämme, mikään ei ole mahdotonta. Hauskanalle parka, niin kaukana kotoa. Onko tämä uusi kotini? Hassulan linna teidän korkeutenne. Minulla on asiaa. En ole teidän korkeutenne. Olen vain tavallinen Hauskanalle. Kiitos, mutta olette varmaan erehtyneet. Tämä kaikki on suurta erehdystä. Olen tosissani! Mami, hän sanoi ruman sanan. Teidän korkeutenne, täällä Hassulassa tuo sana on kielletty. Siis tuo tosissaan.
Ihan tosissaan? Teen sen taas, vai mitä? Minä hoidan tämän. Huomio! Tehkää kunnia Hassulan kansallislaululle! Hassulassa nauretaan, aina vaan pilaillaan. Ei mennä töihinkään, koko ajan pelleillään. Hassulassa nauretaan, aina vaan pilaillaan. Kaiken aikaa tolloillaan, ei kukaan oo pahoillaan. Tätä paikkaa rakastan, aina naurattaa kun kakun naaman saan. Mä pyllyä keikutan, ja sä ha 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 ha. Hassulassa nauretaan, aina vaan pilaillaan. Hassulassa nauretaan, aina vaan pilaillaan, kepposia tehtaillaan, joka päivä lomaillaan. Hassulassa nauretaan, aina me hohotetaan, toisiamme unotetaan, ei lopu tää milloinkaan. Tätä paikkaa rakastan, aina naurattaa kun kakun naaman saan, mä pyllyä keikutan ja sä ha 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 ha. Hassulassa nauretaan. Ei mennä töihinkään, koko ajan pelleillään. Hassulassa nauretaan, nauru kaikuu kautta maan. Hiihdys jatkuu vaan, taas sua narrataan. Hassulassa nauretaan. Meille kelpaa vaan temppu, joka naurattaa. Kuningas? Olen kuningas! Kiitos! Paljon kiitoksia! Kuninkaamme paluun kunniaksi pidämme lässyjuhlat! Tulkaa, esittelen teille valtakuntanne.
Apua! Kuuleeko kukaan? Hauskanalle! Hauskanalle! Missä olet? Hauskanalle! Hei Hauskanalle! Lopeta leikki! Tule esiin, niin päästään kotiin! En ole nähnyt jälkeäkään Hauskanallesta. Ei tassun painamaa. Ei hännän vilausta. Mitä nyt, poika? Pinkeri sai vainun Hauskanallesta. Tulkaa! Vasemmalla on kirjasto ja virallinen vitsiarkisto. Oikealla kermakakun täyttämö. Vanha kuningas vietti siellä paljon aikaa. Onko tuo hän? Hei, tuo on Bobo, vanha kuningas. Hän oli kuulemma hyvä viihdyttäjä. Kiva juttu! Mitä hänelle tapahtui? Kuningas Fat! Silloin oli suuri kaatumistyynypula. Luit siitä varmaan koulussa. Ja taisin olla poissa juuri silloin. Lähti etsimään tyynyjä, eikä palannut. Oh, kaipaamme häntä. Mitä hän tekee? Hän on kuninkaallinen kirjuri. Hän kirjaa kaiken, mitä sanotte, siltä varalta, että kerrotte hyvän vitsin. Taisin olla pois juuri. Silloin, mitä hän tekee? Siisti. Mutta siistimpi on kuninkaallinen valtikka, jonka saatte heti kun teidät on kruunattu, tuleva majesteetti. Onko teillä huolia? Tarkoitan siis, viihdyttäkö hyvin täällä Hassulassa? Joo, tai siis totta kai viihdyn. On rankkaa olla täällä uusi tulokas. Tiedän. Niinkö? Olin itsekin uusi kasvo Hassulassa. Oli todella vaikeaa hyvästellä kaikki vanhat ystävät. Sanoit sentään hyvästit. Minä vain häivyin hiljaa. Tule! Näytän sinulle jotain. Huomenta, Taavi. En ole Taavi, Pal. Avaa kammion ovet, Pal. Äänitunniste hyväksytty, herra Rottala. Ei, Taavi. Tervetuloa, kuningas, hovin aarre kammioon. Täällä ovat Hassulan kalleudet. Kuninkaalliset jalokivet. Aika moni haluaisi saada tassuihinsa edes osan niistä. Ne ovat Hassulan hauskuuden taikavoiman lähde. Jos hallitset niitä tai omistat ne, jos vain pitelet niitä, kaikki valta Hassulassa on sinun käsissäsi ja... Kannattaisi ehkä rauhoittua. Oi suuri mestari Jursia. Nyt mä muistan mestarisuunnitelman. Joo, pitää varastaa. Ovat kuulemma kauniita. Saisinko nähdä? Säily aukeaa vain kuninkaan valtikalla, jota herttua hihitys pitää piilotettuna kruunajaisiin asti. Koska ne ovat? Juuri nyt. Näin pian. Ei ole nykyhetken vertaa. Tulkaa, majesteetti. Kansanne haluaa teidät. Ja minä haluan valtikan. Katso,
Katsokaa tuota! Finkeri löysi jotain! Tänne päin! Katsokaa tätä! Tämä on hauskan allen! Luuletko niin? Joo, olen varma. Mitä nyt? Sano jotain. Moi te kaikki. Kuinka surisee? On niin hienoa olla täällä. Lensin tänään tänne Hassulaan. Ja nyt on kädet ihan hyytelöä. Kyllä, kyllä. Majesteetti, jättäisimmekö vitsit kruunauksen jälkeiseen aikaan? Joo, yksi vielä. Tämä toimii. Kuulin hyvän kop-kop-vitsin. Aloittakaa te. Kuka siellä? Siis, kop-kop-vitsissä sen, joka aloittaa, pitäisi tietää, kuka siellä on. Mutta jos pyydän teitä aloittamaan, ettekä tiedä vastausta, teitä on huijattu. Eikö niin? Tämä on hyvä yleisö. Hassulassa on aina hyvä yleisö. Pyydän, majesteetti. Minulla riittää vitsejä. Kuninkaana. Lupaan teille huumoripläjäyksen joka tunti. Siinä se on, kuninkaan valtikka. Olemme kerääntyneet nyt, kun... Joo. Kruunaamaan uuden kuninkaan. Hauskaa, Nalle. Lupaatko noudattaa Hassulan lakeja? Lupaan. Lupaatko juhlallisesti pitää huolen siitä, että hajupommeissa on hajua, sokerissa on pippuria, kukista lentää vettä ja pierutyylistä kuuluu... Lupaan. No sitten, minulla on kunnia kruunata sinut Hassulan kuninkaaksi hauskaan alle. Toivoisin vain, että kaverit näkisivät tämän. Herttua Hihitys, voisimmeko siirtyä valtikan luovutusseremoniaan?
Kyllä. Hyvä idea. Kuningas Hauskanalle, minulla on suuri kunnia ja valtava ilo, iso mielihyvä, melkoinen siunaus, mahtava kiitollisuus, musertava nöyryys, aikamoinen ihmetys, käsittämätön elämys. Uskomaton oivaltuneisuus, myötäelävä ihastus, luovuttaa sinulle. Hyvästi. Hassan vallan symboli, kuninkaan valtikka. Tämä valtikka avaa kaikki Hassulan salaisuudet. Muista varjella sitä huolella. Totta kai, oi herttua. Sir. Pitäisittekö tätä hetkisen? Mutta herra kuningas! Vinkeri! Äläs nyt! Ilonalle, herkkänalle, toivennalle, kiltinalle ja kiukkunalle. Mitä te täällä teette? Tulitteko kruunajaisiin? Ai mihin? Hauskanalle? Olet jotenkin muuttunut. Uusi kampaus? Ei, olen kuningas. Ai kuningas? Joo, kyllä kai. Voi Hauskanalle. Tämä oli paras vitsisi. Koskaan. En vitsaillut. Olet tosissasi. Sanoinko väärin? Kerron myöhemmin. Kuningas Hauska, tunnetteko nämä nallet? Nämä ovat ystäviäni, joista kerroin. He ovat halinalleja. Ai, kiva. Ehtivät nähdä valtikan luovutusseremonian. Hoidetaanpa asia. Tehdään se myöhemmin. Haluan esitellä Hassulan. Tuletko mukaan? Voinko, mami? Totta kai. Nähdään myöhemmin. Mutta... herttua hihitys. Minähän voisin vaikka pidellä tuota valtikkaa. Tunnette säännöt, herra Rottala. Yksin kuningas saa pidellä valtikkaa. Hiljaa. Ei mitään hätää. Tämä rotta ei annakaan periksi. Mikä rotta? Ai, Jorsia mestari! Tässä on taikakauppa ja pilailupuoti. Toinen pilailupuoti. Taikakauppa, joka myy piloja. Pilailupuoti, joka myy taikoja. Hauskanalle, oletko tosiaan Hassulan kuningas? Onhan minulla kuninkaallinen syntymämerkki. Ainakin herra Rottala sanoi minulle niin. Wow! Wow! Wow!
rapsukaiset! Oppivatko he mitään? Joo! Naruhyppyä, hippaa... Pika, miksi et ole koulussa? No... Sain potkut. En osannut pitää hauskaa. Olin kuulemma peleilyrajoitteinen. Mitä nyt? Kun vihellys tuo soi, on merkki se oi. On aika riimien. Kunnes kuulit kellosen. Ai runolla mä vaan sanoa sen saan. Se on laki. Auts, tassuni! Se oli hyvä rivi. Pian tulee varmaan uni. Se siitä, runo aika loppui. Se oli kivaa nyt. En mukaan ehtinyt. No, kuules kunkku, eiköhän lähdetä kotiin, ettei myöhästytä omista hallijuhlistamme. Joo! Jätätkö hassulan? Minä taidan kyllä jäädä tänne hassulaan vielä vähäksi aikaa. On kivaa ja hauskaa koko ajan. Tulisit nyt meidän kanssamme. Mutta kiukkunallehan on vihainen minulle. No, siitä jutusta pyydän anteeksi. Tule, vien sinut takaisin linnaan. Mutta hauskanalle, etkö sinä lähde mukaamme? Minä harkitsen sitä. Hän ei taida tulla takaisin. Jos hän on onnellinen, pitäisi ehkä jättää hänet rauhaan. En halua jättää häntä rauhaan. En halua jättää häntä. Hän on ystävämme. Tiedän, mutta hänen täytyy itse tehdä päätös. Sekin on osa ystävyyttä. Kuule, Kika. Ei se mitään. Ymmärrän kyllä. Et viihdy täällä. Ei se sitä ole. Viihdyn oikein hyvin. Täällä kaikki nauravat aina, pitävät hauskaa, jekkuilevat. No miksi sitten lähtisit? Olet kuninkaamme. Olenko? Kaikki kutsuvat minua kuninkaaksi. On kuninkaan vaatteet, mutta ei... tunnu yhtään kuninkaalta. En tiedä mitä tehdä. Halilassa mä pelle vain oon. Täällä olen kuningas, enkä murehtia saisi. Hassua porukkaa, pian nauratetaan. Kaipaan vaan kavereitani. On outoa niin, tää kaikki vähän vieläkin. Jos mä tänne nyt jään, oon pian kuningas. Mut jos luovutan, palaan sinne taas. Jos nyt lähtisin kotiin takaisin, on mulla ikäväkin, on vaikeaa niin. Pelkkään alleakaan en pääse mä halimaan, ja toiven allea taas kaipaan pilailemaan. En tiedä mitä tahtoisin,
kuninkunalleakin voisin nyt arvostaa. Jos mä tänne nyt jään, on pian kuningas, mut jos luovutan, palaan sinne taas. Jos nyt lähtisin kotiin takaisin, on mulla ikäväkin, on vaikeaa. Niin jos mä tänne nyt jään, on pian kuningas, mut jos luovutan, palaan sinne taas. Jos nyt lähtisin kotiin takaisin, on mulla olipas hauskaa. Voisitteko auttaa minut pois täältä? No niin. Jo riittää nauru. Tarvitsen vähän apua. Ojentaisiko joku käden? Nyt riittää. Tarvitsen vähän. Wow. Tämä ei ole hauskaa. Olette niin hauskanpidon pauloissa, ettette tajua, että tarvitsin apuanne. On ihan hyvä, että naurattaa, mutta täytyy myös ottaa huomioon toisten tunteet. Toisinaan niin voi näyttää, että välittää. Täytyy löytää hallinnalle. Täytyy ottaa huomioon toisten tunteet. Onko hassumpaa kuultu? Kuka? Hän taisi olla tosissaan. Jokohan Hauskanalle on tehnyt päätöksensä? Hauskanalle? Kuningas Hauskanalle on kiireinen. Kuinka jolla on kiire? Hei! Pakata kotimatkaa varten. Etkö haluakaan olla kuningas? Niin kauan kuin on ystäviä. Olen aina kuningas. No? Paras kertoa Rottalalle. Mutta kuinka hän mahtaa suhtautua? Mitä? Tarkoitan, ette voi mennä. Olette kuningas. Tiedän, mutta löydätte varmaan uuden. Sitä paitsi minä kuulun Halilaan, en Hassulaan. Ette ehtinyt edes pidellä kuninkaan valtikkaa. Se on hieno kapistus. No antakaa se seuraavalle kuninkalle. No majesteetti, jos niin päätätte. Se vain on törkeää köyhille. He olivat niin innoissaan lässyjuhlista. He murtuisivat, jos ne peruttaisiin ja se pikku tyttö parkaa. Pika. Kika. Kika, niin tietysti. Hän odotti juhlia kaikkein hartaimmin. En halua särkää hänen sydäntään. Mutta minkäs voin? Hei, minulla on idea. Jospa lähtisittekin vasta lässyjuhlien jälkeen. Sitten Hassulan kansalaiset saisivat bailut.
Mitäs nyt, herra Rottala? Se sopii. Jei! Voi kiitos, majesteetti. Mutta heti juhlan jälkeen lähden ystävien kanssa kotiin. Olisi varmaan parasta, ette te kertoisi kenellekään kruunusta luopumisestanne. Lässujuhlista tulisi surulliset, jos he tietäisivät, että ne ovat jäähyväiset. Kunhan kaikki ovat onnellisia. Kuulkaapas, minähän voisin rakentaa hieno sateenkaarikarusellin lässujuhlia varten. Sehän olisi hienoa. Ja nyt suokaa anteeksi. Mutta... Filo, Cleo, Fidel, käskyn jako. Me iskemme lässyjuhlilla. Varmistan, että hauskanalle saa valtikan, ja te kolme nappaatte sen häneltä, kun hän ei huomaa. Ja kun hän keskittyy juhlaan, minä keskityn Hassulan kruunun jalokiviin. Voi teidän ilkeytenne! Olen aika ihana. Majesteetti, se alkaa. Hassulan kansalaiset, aloitamme lässyjuhlat uuden kuninkaamme kunniaksi. Kuningas Hauskanalle! Eikö heille pitäisi kertoa, että lähden? No ei. Lässyjuhlan virallisena avauksena kuningas Hauskanalle vastaanottaa kuninkaallisen valtikan. Herttua hihitys. Mitä? Hauskanalle on todellakin kunnia ja etuoikeus. Ihmeellinen ja iloinen hetki. Ja varsinkin ojentaa kuninkaan valtikka. Lässyjuhla, alkakoon! Miksette ole nauttimassa juhlista? Me ei tiedetty, että voitais. Oh, totta kai voitte. On lässyjuhlat. Kaikkien pitää olla siellä. Mut me luultiin... Menkää! Kuningas haluaa kaikki mukaan juhlimaan. Eikä se hauskanpito niin kauheaa ole. Niin minäkin ajattelin. Menkää! Vahdin kuninkaan valtikkaa, kunnes palaatte. Loistavaa!
Nyt tarvitsen vain... Valtikan... Herra Rottala sääti lain, jonka mukaan kaikkien pitää osallistua juhlaan. Eikö niin, herra Rottala? Missä herra Rottala on? En tiedä. Kai hän on kunnossa. Hän taisi kyllä olla masentunut Hauskanallen lähtösuunnitelmien takia. Lähdö? Eikö kuningas Hauskanalle jää tänne? Huomenta, Taavi. En ole Taavi! Rottala, pilkku, herra! Avaa kammion ovet, pal. En voi tehdä sitä, Taavi. Tämä porukka tykkää juhlia. Avaa kammion ovi tai soitan Microsoftiin! Noin näille koneille puhutaan. Selittää. Satulaan. Minulle kerrotaan kaikki viimeisenä. Näin. Toimii kuunnelma. Kun annan merkin, tee se temppu. Vitsailetko? Ensimmäistä kertaa elämässäni. En voi. Pidä kiinni, Kika. Tee temppu. Ajatkaa vasemmalle! Pomo! Kato! Mitä? Hanno kiikissä! Oh, oh, oh.
Herra Rottala! Ymmärrättekö te edes hävetä? Tehdä nyt tällaista omalle kansalle. No siinäpä se. He eivät ole kansaani. En ole kotoisin Hassulasta. Ai niinkö? Oikea nimeni on Rättylä. Basil Rättylä. Tulin Hassulaan kauan sitten Tylsälästä. Ai Tylsälästä? Pieni kuningaskunta kaukana täältä. Siellä kaikki ovat aina tosissaan. Miksi hän saa sanoa T-sanan ja minä en? Olen jo vuosia suunnitellut kuninkaallisten jalokivien varastamista. Mutta miksi? Halusin viedä ne kotiin Tylsälään ja käyttää niiden taikavoimaa siellä. He ovat aina niin tosissaan, etteivät osaa enää nauraa. Siksi valehtelin, että Hauskanallen vatsakuvio on kuninkaallinen syntymämerkki ja kehittelin lässyjuhlan. Jotta toiset eivät huomaisi, kun varastaisin jalokivet. Eli en olekaan Hassulan kuningas. Anteeksi. Yes! Olen vain minä! Aito syntymämerkki on hymynaama. Onko se tällainen? Olet prinsessa! Hassulan prinsessa! Olenko? Tiesinhän, että sinussa on jotain erityistä. Niinkö? Mitä? No kaikki! Katsokaa, aarrearkku! Oh. Oi joku! Wow! Nyt en ymmärrä. Eivät ne ole jalokiviä. Kyllä ne ovat. Sitähän jekut ovat. Jalokiviä. Siinä on Hassulan salaisuus. Jos katsot asioita huumorilla, mikään ei näytä niin pahalta. Mutta aina ei ole nauramisen aika. On tärkeää pitää hauskaa. Niin, mutta on myös hyvin tärkeää ajatella toisten tunteita. Totta. Mitä minulle nyt tapahtuu? Ensin pyydät anteeksi Hassulan kansalaisilta ja lupaat, että tänään varasta. Sen teen! Siis pyydän anteeksi, en varasta. Olen tosi pahoillani. Hei, prinsessa Kika! Hei, entinen kuningas! Kunnia ja etuoikeus! Luovuttaa kuninkaan valtiinka! Entä nyt? Sano jotain. Hassulan kansalaiset. Prinsessananne pidän huolen siitä, että Hassulan koti kaikille. Kaikille hassuille. Kuten myös niille, jotka ovat. Haluatko sanoa? Tosissaan. Halina, olet, ettekö tosiaan voi jäädä? Meidän täytyy lähteä kohta, mutta kirjoittelen ja käyn kylässä aina kun voin. Niin, me kaikki. Entä minä sitten?
pyysit anteeksi ja prinsessakin antoi. Olet vapaa palaamaan takaisin Tylsälään. En voi palata sinne. Siellä ei ole hauskaa. Lainkaan. No, meillähän on kohta halijuhlat. Ja voisimme viettää ne Tylsälän porukan kanssa. Täytyyhän jonkun opettaa heidät pitämään hauskaa. Niin, pistäydymme siellä kotimatkalla ja kutsumme heidät halilaan. Se piristää heitä. Teettekö sen kanssani? Oi kiitos halinalle, mutta miten pääsemme sinne? Entistä kuningasta lainatakseni satulaan! En taida kestää enää enempää pyöritystä. Minulla on idea! Hyvä poika! Ja ne minusta, ja yhdessä me ollaan onnellisia. Mun ystävät on ystävistä parhaita, me aina nauretaan, ei olla surkeita. On isoja ja pieniä, niin kuin pesusieniä, lihavia, laihoja, ylpeitä ja nöyriä, sadepäivän ystäviä. Jotka saa mut aina vaan hymyilemään. Kun kyläillään soi aina puhelin, ja joku tahtoo puhua taas jostakin. Nuo tuntemattomat on kyllä outoja, ne tahtoo miellyttää, vaikkei tunne sua. Jotkut ystävistä asuu tällä kadulla, toiset jostain kaukaa kirjeen kirjoittaa. Paljon ystäviä ympäri maailmaa, toiset ensi tapaamista vasta odottaa. Joka tuntee toisen tyypin, joka kuuli kai jostakin juu, että joku oli tavannut sellaisen, johon voisi vaikka ystävistä ja ne minusta, ja yhdessä me ollaan onnellisia. Mun ystävät on ystävistä parhaita, ne aina nauretaan, ei olla surkeita. Näin se on jo. Mun ystävät on ystävistä parhaita, ne aina nauretaan, ei olla surkeita. Mä pidän ystävistä ja ne minusta. Hei! Joo, joo.